Todellakin nimi on Lauri Lukka ja olen väitöskirjatutkijana Aalto-yliopistolla. Aiheenani on videopelimäisten mielenterveyden hoitomuotojen kehitys ja tämä liittyy suurempaan projektiin, jota teemme täällä Aalto-yliopistossa, missä kehitetään uutta masennuksen hoitomuotoa, joka käyttää hyväkseen videopelimäisyyttä. Ehkä omasta taustasta lyhyesti, jotta tiedätte, kuka puhuu ja mistä näkökulmasta, niin todellakin olen juuri lähettänyt väitöskirjani esitarkastukseen, että se on hyvin pitkällä, mutta oma taustani on toisaalta psykologiassa, olen toiminut kliinisellä kentällä mielenterveystyössä psykologina ja sitten sen jälkeen minulla on toinen tutkinto suunnittelusta, pelisuunnittelusta ja tuotannosta erityisesti, ja sen jälkeen olenkin toiminut tuolla muun muassa viihdepelipuolella, mutta sitten myös palveluiden suunnittelun puolella, ja sitten tässä projektissa oikeastaan nämä kaksi aihetta sitten yhdistyvät. Ja me voitaisiin puhua tästä aiheesta ikään kuin kolmen teeman kautta, että ensin voitaisiin puhua tästä psykologian puolesta ja tästä mielenterveyskriisistäkin, mistä mun mielestä aika aiheellisesti voitaisiin tällä hetkellä puhua tällä sanalla. Sitten voidaan hiukan puhua tästä peleistä ja miten pelit liittyvät mielenterveyteen. Ja kolmanneksi yhdistää nämä kaksi aihetta ja puhua näistä pelimuotoisista hoitomuodoista. Ja mennäänpä sillä ensimmäiseen aiheeseen. Eli mielenterveyskriisihän on sellainen asia, mikä puhututtaa, ja siitä on ollut valtava määrä keskustelua mediassakin viime vuosina. Ja tähän yksi suuri kimmoke on tietysti ollut koronapandemia, jolla on ollut todella suuri vaikutus mielenterveyteen negatiivisessa mielessä, ja se on lisännyt muun muassa ahdistuneisuus- ja masennusoireilua, ei ainoastaan täällä Suomessa, vaan myös kansainvälisesti. Mutta myös muita muutoksia tällä kentällä on tapahtunut, ja siksi ikään kuin mielenterveys on ihan suuremmassa näkyvyydessä tällä hetkellä meidän yhteiskunnassa. Mutta ennen kuin lähdetään puhumaan tästä aiheesta, niin haluaisin kuitenkin niin kuin korostaa, että kun me puhutaan mielenterveydestä, niin me ei puhuta ainoastaan mielenterveyden häiriöistä, vaikka usein niistä ikään kuin puhutaan vähän kuin ne olisi sama asia. Tosiasiassa samalla tavalla kuin fyysinen terveys, niin myös mielenterveys on muutakin kuin se, että ei ole sairautta, vaan että mielenterveys on positiivinen asia, joka rakentuu erilaisista komponenteista. Muun muassa siitä, että pystyy toimimaan omassa ympäristössään, on yhteyksiä muihin ihmisiin, on osa yhteisöjä, kaveripiirejä. Toisaalta pystyy toimimaan myös jonkinlaisen stressin alla ja toisaalta pystyy tekemään niitä asioita, mitkä on itselle tärkeitä. Ja ikään kuin nämä asiat luo sen mielenterveyden ihan kuin myönteisessä mielessä. Nyt kuitenkin sitten kun nämä osa-alueet alkavat järkkymään tai sitten tulee muita haasteita, niin voidaan puhua mielenterveyden häiriöistä, jotka on todellakin hyvin yleisiä, että yli 10% maailman väestöstä kärsii jonkin muotoisesta mielenterveyden häiriöistä. Ja tyypillisimpiähän näitä ovat sekä ahdistuneisuus että masennushäiriöt. Ja nämä todellakin, kuten mainitsin, nämä aiheet ovat olleet aika merkittävässä osassa myös suomalaista keskustelua. Ja tässä voidaan katsoa hieman Kelan tilastoista kontekstia tälle, jossa Kela tietysti seuraa sairauspäivärahan myöntämisen määrää, ja tässä on viimeisen 13 vuoden ajalta näkyvä kehitys siinä, että missä määrin mielenterveyden ja käyttäytymisen häiriöt ovat olleet syynä sairauspäivärahoihin.
Ja kuten tästä näkee, niin tämä määrä on ei ehkä aivan tuplaantunut, mutta siinä on tapahtunut merkittävää kasvua, joka on tapahtunut tuossa 2016 vuoden jälkeen. Ja myös huomattavaa tässä on se, että mielenterveyden käyttäytymisen häiriöt ovat siis suurin sairauspäivärahan aihe ja menneet siis ohi näistä tyypillisesti suurena pidetystä tuki- ja liikuntaelinten sairauksien määrästä. Jos katsoo tätä tilastoa tarkemmin, niin todellakin nämä sekä masennus- että ahdistuneisuushäiriöt näkyvät täällä sairauspoissaoloissa, mutta erityisesti ahdistuneisuushäiriöt. Tästä jatkokysymyksenä voidaan loogisesti kysyä, että miksi näin on, miksi nämä häiriötasoiset haasteet on kasvaneet näin paljon näin lyhyessä ajassa. Ja siihen on esitetty monia hypoteeseja. Osaltaan tämän COVIDin osalta tiedetään, että sen ja sen siihen liittyvien sulkujen vaikutus on ollut merkittävän negatiivinen, mutta se ei selitä ikään kuin kaikkea. Toisaalta on pohdittu, että tämä ikään kuin alhaisempi kynnys hakea apua ja se, että on ikään kuin lupa puhua näistä aiheista, on voinut lisätä tätä. Toisaalta on yhdistetty tähän esimerkiksi digitaalisten laitteiden ja sosiaalisen median kasvavaa käyttöä. Toisaalta suurempaa stressiä, joka liittyy erilaisiin paineisiin, jotka tulevat yhteiskunnasta. Tässä on ikään kuin monia mahdollisuuksia, mistä tämä johtuu. Todennäköisesti kyseessä on monia toisiinsa liittyviä asioita. No, jos nämä haasteet kasvavat, niin voisi ajatella, että niihin panostetaan enemmän rahaa. Näin ei kuitenkaan ole. Samaan aikaan kun tarve mielenterveyden hoidolle kasvaa, niin valitettavasti esimerkiksi Suomessa investoinnit mielenterveyden tukemiseen eivät ole kasvaneet samassa suhteessa. Kansainvälisesti onkin olemassa mielenterveyden hoitokuilu. Esimerkiksi masennukseen vain noin kolmasosa saa globaalisti hoitoa, ja sitten heistä ainoastaan 40% saa vähintä riittävää hoitoa. Ja sitten näistä hoitoa saavista pitää huomioida, että nämä hoito ei ole tällä hetkellä sillä tasolla, että me pystyttäisiin hoitamaan näitä kaikkia haasteita riittävällä tasolla. Jos katsotaan tätä ikään kuin perinteisiä hoitomuotoja, niin noin 22% ihmisistä saa hyötyä nykyisestä hoidosta. Ja vielä kolmanneksi näiden hoitojen vaikuttavuus ei näytä parantuneen ajan saatossa. Eli tästä voidaan vetää johtopäätös, että näitä nykyisiä hoitomuotoja on välttämätöntä kehittää. Ja tällä tarkoitan siis erityisesti näitä psyykelääkkeitä ja psykoterapiaa, joita siis tarjotaan näihin tyypillisimpiin mielenterveyden häiriöihin, ahdistukseen ja masennukseen. Sen lisäksi näiden niin kuin hoitomuotojen sisällössä itsessään on monenlaisia rajoituksia. Psyykelääkkeiden osalta niiden vaikuttavuus vaihtelee häiriöittäin, joihinkin mielenterveyden häiriöihin ne on erittäin suositeltu ja vahvasti suositeltu hoitomuoto. Toisiin niitä suositellaan vain mahdollisesti. Lisäksi psyykelääkkeellä on paljon sivuvaikutuksia ja se vaikuttavuus on vaikeaa ennustaa, minkä takia puhutaan lääkkeiden hoitokokeiluista. Hoitokokeilulla yleisesti tarkoitetaan sitä, että emme tiedä, voisiko tämä auttaa sinua, mutta testataan ja katsotaan jälkeenpäin, saatko ikään kuin tästä apua. Tämähän on jossain määrin erityyppinen ratkaisu kuin esimerkiksi tällaisen niin kuin somaattisen terveyden puolella, jossa voidaan antaa korkeampi ennustusaste monille hoitomuodoille.
näiden syiden takia ne psyykelääkkeitä ei pidetäkään, tai monet ihmiset toivovat pikemminkin tällaisia ihan kuin psykologisia interventioita, kuten psykoterapioita, ja niiden vaikuttavuus onkin näihin, siis nyt puhun näistä tyypillisimmistä mielenterveyden häiriöistä, eli ahdistuksesta ja masennuksesta, niin ne ovat tyypillisesti vaikuttavampia. Mutta niissä on merkittäviä rajoitteita, ja näistähän on puhuttu paljon myös Suomessa. Ihan käytännössä se tarkoittaa, että jos haluat löytää esimerkiksi Helsingin alueella psykoterapeutin, niin se on hyvinkin hankalaa, koska yksinkertaisesti kysyntää psykoterapeuteista on enemmän kuin psykoterapeutteja on. Tämä luonnollisesti vaikeuttaa hoitoon pääsyä. No, tämän lisäksi usein psykoterapian palvelutuottajat keskittyvät kaupunkialueille, mikä luo alueellista epätasa-arvoa, ei vain Suomessa, vaan tämä sama on havaittu myös muissa maissa. Eli psykoterapiaa ei ole saatavilla läpi maan. Sen lisäksi nämä on kalliita ja nämä on hankalasti ikään kuin skaalattavissa. Eli psykoterapiakoulutus vaatii peruskoulutuksen, esimerkiksi psykologian tai lääketieteen peruskoulutuksen ja sen jälkeen Suomessa esimerkiksi lisäkoulutuksen 4 vuotta, jonka jälkeen voi toimia psykoterapeuttina. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nämä ei nopeasti myöskään skaalaudu vastaamaan tällaisiin muutoksiin, joita on palvelun tarpeen kasvussa. Johtopäätös tästä on, että uusia hoitomuotoja tarvitaan ja näitä tutkitaan ikään toisaalta biologisia hoitomuotoja, mutta tässä keskitytään nyt näihin digitaalisiin ratkaisuihin. Yleisesti siis digitaalisuudella pyritään kehittämään terveydenhuoltoa ja tämä digitaalinen terveydenhuollon kenttä onkin laaja. Siihen kuuluu ikään kuin monia erilaisia osa-alueita, joita on siis vaikkapa älylaitteet, oman tämmöisen niin kuin kehon monitorointi, toisaalta vaikka verkkotukiryhmät, mikä on merkittävä osa, ja Suomessakin on erinomaisia ikään kuin vaikka tämmöisiä puhelin- tai tukipalveluita muun muassa nuorille. Mutta tämä yksi osa-alue on tällainen terapeuttinen pelaaminen, ja se on tässä nyt meidänkin aiheena. Ehkä pieni tarkennus vielä, että mistä puhutaan. Jakaisin nämä hoitomuodot karkeasti 3 eri kategoriaan. Ensimmäisessä on tällaiset psykososiaaliset mielenterveyden hoitomuodot, jotka perustuu siis terapeutin ja potilaan väliseen vuorovaikutukseen. Ja niitä voidaan myös toimittaa ikään kuin etänä, millä käytetään tällaista termiä kuin telehealth. Sitten on näitä biomedikaalisia interventioita, joissa ajatuksena on vaikuttaa suoraan neurologiaan. Näillä on siis esimerkiksi psyykelääkkeet tai transkraniaalinen magneettistimulaatio. Sitten on näitä ikään kuin itsenäisesti käytettäviä interventioita, joiden ajatus on mahdollistaa potilaan osalta uusien taitojen kehittyminen ja sitä kautta käyttäytymisen muutos. Ja näitä voidaan yhdistää myös näihin aikaisempiin kategorioihin. Ja minkä takia tämä kuva on nyt tärkeä, on se, että meillä tällä hetkellä hoito painottuu pääasiassa tuonne 2 oikealla olevaan kategoriaan, eli tällaisiin psykososiaalisiin interventioihin ja biomedikaalisiin interventioihin, mutta tämä sinisellä merkitty kategoria on sellainen, mikä uskon, että tulee tulevaisuudessa kasvamaan ja tulemaan osaksi terveydenhuoltoa. Ja minkä takia sitä on tärkeää hahmottaa ikään kuin omana kategoriana on se, että se on luonteeltaan selkeästi erilainen kuin nämä 2 muuta. Siinä missä tämä toinen perustuu vuorovaikutukseen, 3 perustuu ikään kuin neurologian vaikuttamiseen, 3 on sellainen niin kuin ikään kuin oppimiseen perustuva lähestymistapa. Puhutaankin sitten sinisestä pallosta hiukan lisää. Eli nämä digitaaliset interventiot on sellaisia, ei voi ehkä vielä sanoa pidempi historia, mutta historia, joka urottuu tuonne 70-luvulle,
ne siis perustuu tällaisiin psykoedukaatiokursseihin, joiden ajatus on ollut se, että annetaan potilaalle työkaluja tulla toimeen sen oman sairautensa kanssa ja sitä kautta kehittää hänen kyvykkyyttään. Ja tämän tyyppisten lähestymistapojen on havaittu olevan vaikuttavia, ja sen takia näitä on siirretty myös digitaaliseen maailmaan. Ja näistä on havaittu, että tämän tyyppiset interventiot onkin näin niin kuin yleisesti puhuen vaikuttavia. Ja niiden vahvin näyttö kohdistuukin juuri ahdistuksen ja masennuksen hoitoon. Voisikin ajatella, että nämä digitaaliset terapiat laajentaakin hoitovalikoimaa. Et sen lisäksi, että meillä on tällaisia psykoterapia-vaihtoehtoja, lääkitysvaihtoehtoja, niin meillä on myös tällaisia omahoitovaihtoehtoja, missä Suomessa esimerkiksi Mielenterveystalo on hyvä resurssi, mistä löytyy myös näitä omahoito-ohjelmia, että nettiterapioita, että sitten palveluohjausta näihin ikään kuin seuraaviin askeleisiin. Ja tulevaisuus onkin sellainen, että se tulee näyttämään jossain määrin tältä. Tässä on kuvakaappaus Saksan DIGA-palvelusta, jossa lääkäri voi määrätä tällaisen digitaalisen hoitomuodon esimerkiksi masennuksen hoitoon, mutta myös muiden indikaatioiden hoitoon. Ja tässä on siis hoitoindikaatioita, jotka on nämä F32-koodit, ja lääkäri voi mikäli potilaalla on tämän tyyppinen haaste, ja tämä voisi hänelle sopia, niin hän voi tämän määrätä sitten hoitomuodoksi siinä, missä näitä muitakin hoitomuotoja. Ja ne interventiot näyttävät jossain määrin tältä. Tämä DIGA-palvelu on tällä hetkellä 3 vuotta vanha, eli kyseessä on erittäin uusi muutos, ja vastaavia palveluita tulee myös muihin maihin. Suomessa tämä Mielenterveystalo on yksi esimerkki tästä. Mutta mitä näistä interventioista on havaittu, on, että luonnollisesti niiden käyttö on yhteydessä hoitovaikutukseen. Jos et käytä hoitoa, et voi siitä hyötyä. Mutta haasteena on se, että käyttäjien on vaikea sitoutua näihin hoitoihin. Ja tähän on etsitty erilaisia syitä, tai toisaalta miten sitä voitaisiin parantaa. Ja tämä onkin eräs kulma, joka tuo meidät sitten pelien pariin. Pelit on masennuksen vastakohta, mun mielestä hyvä lainaus tähän, koska voidaan ajatella, että ihminen on ikään kuin, no ei ehkä terve, mutta peli ja leikkiminen on ihmiselle luontaista. Kuten tiedämme, niin meillähän ikään kuin voi olla ikään kuin perinteinen näkemys peleihin, että mitä pelit sisältävät, mutta laajemmin tarkasteltuna maailmahan on täynnä erilaisia, mikä voisi mennä tänne pelien ja leikkien laajaan kirjoon. Aina sieltä vaikkapa teatterista urheiluun ja sitten näihin perinteisemmin hahmotettaviin peleihin. Ja tämä ajatuskin tässä on, että koska pelit ja leikki on sellainen asia, joka löytyy kaikista kulttuureista, niin peli ja leikkiminen näyttää olevan ihmiselle luontaista toimintaa. Ja myös näin, että koska me leikimme, siis minä ajankohtana, niin se on usein silloin, kun meillä ei ole mitään pakollista tehtävää. Eli se on mitä me teemme rentoutuaksemme, kun halutaan olla muiden ihmisten kanssa, tehdä jotain, mikä tuntuu meistä sisäisesti merkitykselliseltä. Tätä kautta peleillä voi olla erittäin paljon potentiaalia. No suurin muutoshan, mikä tähän pelien kenttään on ollut viimeisen vuosikymmenten aikana, on tietysti digitaalisuus, ja pelaaminen on ikään kuin siirtynyt tai ainakin tullut, niin kuin myös tullut osaksi tätä digitaalista kenttää. Ja suuri osa suomalaisista pelaa, tosin pelaamisen määrä vähenee iän myötä, mutta myös kansainvälisestikin voidaan katsoa, että pelaaminen on erittäin suosittua. No, tästä sitten kysymys on, että onko tällaisella viihdepelaamisella hyötyä? No, siitä voi olla hyötyä. Sillä voi olla myönteinen vaikutus älykkyyteen, tiedon käsittelyyn. Se voi myös vähentää ahdistusta ja masennusta.
Ja sitten toisaalta yleisesti voidaan sanoa, että pelaamisella ei ole kielteistä vaikutusta hyvinvointiin. Ja tämän tyyppiset löydökset onkin ikään kuin inspiroineet tutkimusta siihen, että, että jos viihdepelaaminen olisi jo myönteistä, niin voitaisiko tätä käyttää laajemmin, ihan kuin valjastaa tämä sama asia myös terveydenhuollon käyttöön. Ja tästä ikään kuin mahdollisuuksien kenttä on nojata sinne pelien kykyyn kiinnostaa ja temmata pelaajansa mukaan, toisaalta innostaa ihmiset niiden käyttöön ja sitten myös avata uusia hoitovaikuttavuuskanavia. Pääsemmekin näiden kahden asian väliseen kenttään, eli pelimuotoisiin digitaalisen mielenterveyden hoitomuotoihin. Tehdään vielä sellainen tarkennus, että tämä ikään kuin kenttä, tässä on niin kuin monenlaisia erilaisia tuotteita. Ensimmäinen voisi olla tällainen mielenterveyttä käsittelevät viihdepelit. Seuraavaksi näitä viihdepelejä voidaan myös hyötykäyttää. Sitten on sovelluksia, joita on pelillistetty, eli gamification on englanninkielinen termi tälle, ja sitten on hyötypelit, jotka on erityisesti suunniteltuja interventioita auttamaan näiden mielenterveyden haasteiden parissa. Eli täällä ikään kuin tämän kenttään liittyy tällaisia monia erilaisia ilmiöitä, joita ikään kuin samaan aikaan tutkitaan, jotka liittyvät toisiinsa, mutta ovat oikeastaan jossain määrin erilaisia. Mielenterveys on noussut julkisen keskusteluun, niin sitä kautta myös on ehkä, voisi sanoa, että jopa enemmän pelejä, jotka käsittelee jollain tavalla näitä teemoja myös viihdemedian kautta. Minusta Psychonauts 2 on esimerkiksi erinomainen esimerkki tästä. Ja näiden pelien suunnittelu, voisikin sanoa, että kun haluat käsitellä tällaista aihetta, niin se vaatii syvää ymmärrystä näistä itse mielenterveyden ilmiöistä. Ja tällaiset pelit voikin tarjota jopa tällaisia muuttavia, eli transformatiivisia kokemuksia, josta on ilmestynyt erinomainen tutkimuskin tästä hiljattain. Mutta tekisin erotuksen siihen, että niin kuin viihdepelien käyttö terapeuttisessa mielessä on haastavaa lyhyesti, koska niitä ei ole suunniteltu hyvinvoinnin edistämiseen, vaan ne on ensisijaisesti viihdetuotteita. Sen takia niissä ei olekaan välttämättä kaikkia niitä ominaisuuksia, joita niissä olisi hyvä olla. Ja sitten samaan aikaan niin monet viihdepelaajat käyttää pelejä jo terapeuttisesti itse apuna. Eli koska masentuneisuus ja ahdistuneisuus on hyvin yleistä, pelaajat etsii myös sen tyyppistä sisältöä, joka puhuttelee heitä ja ikään kuin käyttää näitä terapeuttisessa mielessä. Ja tähän se ajatus, palataan siihen ja mainitsen tässä pelillistämisestä. Pelillistämisellä siis tarkoitetaan pelielementtien käyttämistä jossain ei-pelillisessä kontekstissa, ja tällöin esimerkiksi jonkin applikaatioon lisätään pisteitä, tavoitteita, kilpailullisuutta, tämän tyyppisiä asioita. Eli esimerkiksi sosiaalinen media on mielestäni hyvä esimerkki siitä, miten sosiaalinen vuorovaikutus pelillistetään. Mutta tämän tyyppinen lähestymistapa on ikään kuin, tämähän ei ole siis pelimäinen siis siinä mielessä, että kokemus on, ei vastaa sitä, mitä videopelien pelaaminen on. Ja tämän tyyppiset lähestymistavat ei välttämättä paranna sitä hoitovaikutusta. Ja sen takia ikään kuin seuraava kategoria on nämä hyötypelit, joiden ajatus on, että sen sijaan, että me pelin listetään jotain, me halutaan tehdä jonkinlainen kokonaisuus, joka tuntuu viihdepelimäiseltä, mutta se on suunniteltu tavoittelemaan terveyshyötyjä. Tässä on kuvakaappaus meidän tutkimasta interventiosta. Hyötypelejä, eli serious games, on tutkittu jonkin verran. Yksi merkittävimpiä mielenterveyden alan hyötypelejä on niin sanottu Sparks, joka on tarkoitettu nuorille mielenterveyden vahvistamiseen ja edistämiseen, ja se perustuu tällaiseen kuin kognitiivinen
käyttäytymisterapiaa, mikä on toteutettu ikään kuin pelinäisesti. Tätä on tutkittu aika laajasti ja se on toteutettu tällaisena fantasiaseikkailupeligenrenä ja sen kehittäjät on tuolta Uuden-Seelannin julkiselta sektorilta. Tässä on kuvakaappaus tästä pelisisällöstä, jossa tässä hahmo kertoo, että kuinka tällainen Gnat estää pääsyn seuraavalle alueelle. Ja tässä ikään kuin käsitellään mielenterveysteemoja ja autetaan vahvistamaan ymmärrystä niistä teemoista tämän dialogin ja visualisoinnin kautta. Tässä on hyvä huomata, että tämä sisältö nojaa tällaiseen todellakin kognitiiviseen käyttäytymisterapiaan. Eli siellä on tämä taustateoriat, jotka on tutkittuja hoitomalleja, joita sovelletaan siinä pelikontekstissa. Ja tässä tämä esimerkki, tämä Gnat, tarkoittaa negatiivista automaattista ajattelua ja sitten samalla myös hyttystä, jotta siitä saadaan tuota muistettava akronyymi. Ja nämä pelit soveltavat tätä teoriakenttää sitten tähän pelimuotoisuuteen. Eli kun näitä interventioita yhä laajemmin tulee käyttöön, niin tässä on ikään kuin tärkeää huomata tämä intervention alla oleva rakenne. Eli hyötypelit on aina suunniteltu jollekin käyttäjälle johonkin ongelmaan. Siinä missä viihdepelit on yleisesti usein suunniteltu vain yleiselle yleisölle, niin hyötypelit on suunniteltu jollekin käyttäjäryhmälle. Esimerkiksi vaikkapa juuri nuorille, kenellä on alttiutta ahdistukseen ja masennukseen. Tämän jälkeen tämä interventio pyrkii muuttamaan ja tukemaan tämän käyttäjän kykyä tulla toimeen sen haasteen kanssa jonkinlaisen vuorovaikutuksen kautta. Ja näitä kutsutaan muutosmekanismeiksi. Ja ajatuksena on se, että se muutos näissä mahdollisissa oireissa tai alttiudessa tulee käyttäytymisen muutoksen kautta. Eli henkilö alkaa tämän pelivuorovaikutuksen jälkeen toimimaan jollain tavalla eri tavalla siellä myös tämän pelimaailman ulkopuolella. Ja näitä vaikuttavuusmekanismeja on tärkeää ymmärtää, kun perehtyy hyötypeleihin. Eli näitä vaikuttavuusmekanismit on asioita, joilla ajatellaan, että on vaikutus siihen tiettyyn indikaatioon, tiettyyn haasteeseen, jota esimerkiksi tämä kognitiivinen käyttäytymisterapia, mutta myös monia muita, kuten esimerkiksi käyttäytymisen aktivointi tai toisaalta vaikka liikuntapelit. Ja se, että minkälainen tämä teoriapohja sillä hyötypelillä on, vaikuttaa merkittävästi siihen, että miten se on toteutettu ja toisaalta kenelle se saattaa olla hyödyllinen. Näitä hyötypelejä mielenterveyden kentällä on tutkittu, sanoisin joitakin kymmeniä vuosia, ja meillä on tällä hetkellä alustavaa näyttöä niistä, erityisesti masennuksen ja ahdistuksen hoitoon. Mutta tässä ei voida sanoa ikään kuin kategorisesti, että ovatko ne hyödyllisiä, koska näissä peleissä on merkittävää eroa. Toiset tällaiset hyötypeli-interventiot on paljon laadukkaampia kuin toiset, ja toiset taas paljon heikkolaatuisempia. Tämä haastaa ikään kuin näiden laajempaa arviointia. Ja se on ikään kuin helpompi ehkä arvioida jotain tiettyä interventiota. Yleisesti näistä hyötypeleistä voidaan ajatella, että nämä on ensisijaisesti lapsille ja nuorille, erityisesti pojille ja miehille, tai sitten just tällaisille niin kuin sosiaalisesti vetäytyville henkilöille. Nämä on tutkimuksesta, mitä olemme tehneet. Ja tässä on nyt niin kuin tärkeä huomio, että ikään kuin peleihin liittyvät ennakkoluulut myös siirtyvät ikään kuin tänne hyötypelien kentälle. Ja nämä oletukset, joita meillä on niistä henkilöistä, ketkä hyötyisi hyötypeleistä, ovat erilaisia kuin meidän havainnot siitä,
keitä nämä hyötypelien tosiasialliset käyttäjät ovat. Mistä päästään loppuun tähän meidän kehittämään interventioon, jonka nimi on Meliora, joka on kehitetty todellakin masennuksen hoitoon, josta olemme tehneet tällaista laajaa kliinistä tutkimusta, jossa selvitetään tämän intervention hoitovaikutusta. Ja se tutkimuksen tiedonkeruu on tällä hetkellä aivan loppuvaiheisillaan, ja saamme niitä tuloksia tämän vuoden aikana, joten niistä saatte lisätietoa lähivuosina. Mutta yleisesti kyseessä on aikuisille masennuksen hoitoon tarkoitettu videopeli, josta löytyy esimerkiksi hiukan lisätietoa Ylen artikkelista. Mutta yleisesti nostan tähän loppuun kaksi asiaa. Yleisesti siis mielenterveyden haasteille pitää tehdä jotain. Ja mielenterveyttä ei pidä ajatella niin, että hoidetaan vain ongelmia, jotka esiintyy, vaan lähtökohtana hyvälle mielenterveydelle on turvallinen ja tasa-arvoinen yhteiskunta. Näin, ja tämä luo hyvän pohjan myönteiselle mielenterveydelle. Samaan aikaan mielenterveyden häiriöiden hoitoa tulee uudistaa. Nykyiset hoitomuodot ei auta kaikkea, eikä kaikilla ole niihin saatavuutta, ja yksi mahdollisuus tähän on pelimuotoiset interventiot. Toivonkin, että tulevaisuudessa mielenterveyden hoitomuodot voisivat olla rikkaampia ja sisältää vielä enemmän erilaisia hoitomuotoja. Kiitän tästä ja älkää epäröikö ottaa yhteyttä mailitse tai vaikka LinkedInin kautta, jos haluatte keskustella aiheesta lisää. Kiitos paljon.